Toyota Kaivokselasta esillä Opel Insignia. Tämä auto on 2,8 litrainen ja V6 moottorilla, siis turboahdettu ja luvassa tietenkin tehoja. 4x4 lukee tyypissä, eli tarkoittaa silloin nelivetosta. Ja tää on Cosmo varusteltu Sports Tour, eli tuo sporttimainen farmari versio ja A eli automaattivaihteen. Vuosimallinen tää auto 2009. 83 000 kilometriä tällä autolla ajeltuna. Ja niin kuin puhuin noista tehoista, niin 191 kilowattia, 259 vanhaa hevosta ja CO-päästö 277. Keskikulutus 11,8. Auto siis neliveto, 83 000 ajeltuna, eli huoltokirjattu, löytyy täydellinen merkki huoltokirja. Sitten löytyy nahkaverhoilu tästä autosta ja tämä navigointijärjestelmä on integroitu tuohon keskusnäyttöön. Xenoni kaasunpurkausajo valoa, premiumi-ilmastointia, löytyy sähköistä käsijarrua, vakionopeudessa ärintäajotietokone, tämä musta tuossa on metallivärillä. Ja radio CD on premiumia 7 kaiuttimella. Ja sähkötoimiset takaikkunat, että löytyy eurooppalaisessa, tämä on aina hyvä mainita. Sopeutuvat takajarruvalot tai jarruvalot ja profiili huomio valot tässä autossa. Ja tämä auto on täällä Toyota Kaivokselassa Vantaalla.